Oletko kapitalisti vai sosialisti? No sitä mä en tiedä, mutta mä olen itse sosiaalidemokraatti ja Leninhän ei meistä nyt ihan hirveämmin pidä. Mutta siellä laitan taas tää kola tänne pois, kun ei tehdä kaupallista yhteistyötä. Se on nyt jossain. Laitan se vaikka tänne näin. Mutta tosiaankin Pavi syytä, että minkä takia mä oon valinnut SDPn. Ja Lenin ehkä myös kommentoi sitten näitä asioita omasta näkövinkkelistään. Mutta ensimmäisenä tietenkin se, että me olemme tämmöinen johtava avaava puolue, että me ollaan oltu luomassa tänne oikeudenmukaista hyvinvointivaltiota. Eli siis sitä, että meillä on vaikka maksutonta terveydenhuoltoa, maksuton koulutus, maksuttomia palveluita, ihmisillä on mahdollisuus elää oman näköistä elämää ja myöskin tehdä semmoista työtä, mitä haluaa tehdä. Ja no tämä on ollut se meidän ydinkysymys, ties kuinka kauan, ja tätä me edelleen teemme, ja me puolustamme aina niiden oikeuksia, ketkä ovat heikommassa asemassa. Mitäs mieltä Lenin saat siitä heikommassa asemassa olevien ihmisten puolustamisesta? Okei, no hän ei kommentoinut tätä, mutta mennään sitten toiseen pointtiin, joka on tietenkin se, että silloin kun mä itsekin lähdin etsimään omaa poliittista kotiani joitakin vuosia sitten, niin mä olin yhteydessä useampaan eri puolueeseen, halusin käydä keskustelua, että mikä heille on tärkeää, millaista politiikkaa he tekevät ja näin poispäin. SDP oli yksi niistä harvoista, jotka vastasi tähän kutsuuni ja sitten pääsikin heidän kanssaan sinne keskustelemaan. Käytiin hyvää keskustelua monista asioista, kun paloteltiin asioita, he toivottavasti tervetulleeksi toimintaan ja näin poispäin. Ja oikein tuli semmoinen hyvä fiilis lähteä mukaan ja sille fiiliksen lupaan kyllä myös kaikille niille, jotka lähtee mukaan meidän toimintaan. Sai päästä oikeasti ääneen, tuoda sitä omaa ääntä esiin ja ylipäänsä rohkaistui kertomaan mielipiteitä ja hankkimaan tietoa. Mutta hei Lenin, miten teillä toi oman mielipiteen esiin tuominen, niin mitä sä tykkäät siitä? No tätäkään ei nyt kommentoitu valitettavasti, mutta ehkä sitten kolmannella tavalla. Ja sitten kolmantena tietenkin se, että SDP on vaikutusvaltainen puolue ja asiantunteva puolue siinä mielessä esimerkiksi, että meillä on monissa eri paikoissa ihmisiä, me pystytään kutsumaan käytännössä kenet tahansa tänne puhumaan ja voidaan saada sitä kautta tietoa. Meillä on myös mahdollisuuksia edetä elämän yhteiskunnassa eteenpäin, saada semmoista kokemusta, mitä ei muualta saa. Ja meillä oppii, kun pääsee oikeasti laittamaan kädet sinne työhön, niin pääsee oppimaan monia asioita. Olisi se mielenkiinnon kohde, se poliittisen mielipiteen esille tuominen, yhdistystoiminta, vaikka urheilutoiminta tai jonkun keuhon pyörittäminen, niin nämä kaikki löytyy meiltä ja jokaiselle löytyy kyllä oma paikkansa. Se on ihan totta. Mutta miten Lenin teillä toi, että minkä takia sinun puolueeseesi kannattaisi mennä? Tähänkään ei nyt valitettavasti saatu kommenttia, joten laitetaan hänenkin tänne sitten näin päin, kun ei tehdä hänenkään kaupallista yhteistyötä. Ei sillä, että Lenin ehkä haluaisikaan tehdä. Mutta hei, jotta sun otatte liittyen näiden joukkoon, niin liity meihin. Tuu mukaan.